Eli tänään tehdään toffeeta. Sä tarvitset 4 desiä maitoa, 1 desin siirappia, 3 desiä sokeria ja 50 grammaa voita. Ja sitten tilavan kattilan sekä lusikan. Sitten laitetaan se 4 desiä maitoa ne kattilaan. Ja mulla tosiaan vähän tuossa meni yli sitä, mutta se ei haita nyt. Sitten laitetaan 1 desi siirappia. Voi käyttää vaaleita tai tummaa, sillä ei ole väliä, mutta me käytettiin tummaa siirappia. Sitten laitetaan joukkoon 3 desiä taloussokeria, tai no sokeria ylipäätänsä siis. Sitten sinne laitetaan 50 grammaa hieman sulanutta voita. Sitten laitetaan levy täysille ja sitten laitetaan kattila siihen päälle ja sitten sekoitetaan sitä niin kauan, että se rupeaa kiehumaan. Sitten odotetaan 15-25 minuuttia, että se on sellaista tarpeeksi tumman väristä ja että se rupeaa olemaan vähän paksumpaa ja sellaista karamellisoituvaa. Ja se muuttuu siis vähitellen koko ajan tummemmaksi ja tummemmaksi. Sitten kun se on valmista, niin se otetaan vaan ja kaadetaan pellille, jossa on leivinpaperi päällä. Ja se voi laittaa tosiaan ihan miten haluaa, noin. Ja sitten se viedään jääkaappiin tai pakastimeen. Siellä annetaan olla semmoinen 5-10 minuuttia jäähtyä. Sitten se voi leikata kuutioiksi, kolmioiksi, ihan miksikä vaan. Ja sitten se on valmista nautittaviksi. Toivottavasti tykkäsitte. Moikka!